Joo, tässä taas. No, tässä on Sixtin Korkmankin on nyt sanonut, että länsimaat on velkaloukussa. Tosin on niitä muitakin maita, niin kuin Japani etupäässä. Ja kyllähän Etelä-Amerikasta ja löytyy kanssa maita, jotka on vähän ikävällä tuolla tällä velka-asialla. Mutta kumminkin. Korkman nyt sanoo, että seuraava finanssikriisi on vaan ajan kysymys. Että tässähän on nyt velkarahaa otetaan kuin viimeistä päivää tässä vaiheessa, kun yritetään elvyttää tämän koronakriisin ja muun sotkujen ohella tätä taloutta. Mutta kun korot on nollatasolla tai miinuksella, niin no, niin kuin hänen sanoi sen mukaan, narulla ei voi oikein työntää. Eli se on pikkusen vaikeaa sinänsä. Ja sitten niitä korkojahan ei voi oikein korottaakaan, koska silloin tulisi nämä velkamäärät, mitä on käsillä, niin jouduttaisiin niitä korkoja maksamaan. Ja no, sehän on sitten tietenkin ihan hemmetinmoinen ongelma. Joo, joten rahaa printataan vaan kaikenlaisilla syillä kaikenlaisilla tekosyillä. Onhan nyttenkin ihan kerätään Suomen perustuslakia tietyllä tavalla, että niin ehkä, jotka säädettiin sillä perusteella, että ehkä tämä estäisi joissain tapauksissa liiallisen velanoton. Ei se estä. Kato, kun poliittiset toimijat on päättänyt, että tämä ajetaan läpi, niin totta kai se ajetaan läpi. Ei siinä laki tai pykälät estä ketään. Eli tämä on kai se tilanne tällä hetkellä. No, joten ainoa ratkaisu, mikä on vaan se rahan printtaus. Tietenkin se arvo tipahtaa, mutta se on se tarkoitus. Inflaatiolla ne velat saadaan jollain määrin niin maksettaviksi sinänsä, tai ne ei ole enää niin isoja. Tosin tavalliselle ihmiselle tämä on paskamainen, kun menee kauppaan, niin huomaa, että oho, kaikki kallistuu. No, siitähän tuleekin sitten pikkuruinen ongelma. Se on, inflaatio on se vero, jota poliitikot laittaa, kun ne ei halua virallisesti sitä veroa laittaa. On paljon helpompi. Se vaan on niin kuin se syy tässä vaiheessa. Ja kaikki maailman valuutat on joutunut sen eteen sinänsä. Ne printataan fiat currency, niin kuin sanoit, ne ei ole mihinkään arvokkaaseen sidottu. Tai sellainen jollausarvo, niin kuin kulta hopea, jossa ne oli alun perin. Ekassa maailmansodassahan sehän piti kestää 1,5 vuotta. No olisi se kestänyt, mutta sitten kaikki valtiot irrottiin valuuttansa kultakannasta, että ne pystyi printtaamaan sotakuluja. Useakin teki tämän, mutta ymmärtääkseni siinä 70-luvulla, kun Vietnamin sota kävi liian kalliiksi. Normaali tilanne. Ja tämä on nyt se, Korkman on sanonut, että ollaan velkaloukussa ihan suoraan. Eli seuraava finanssikriisi on vaan ajan kysymys, milloin se tulee. Kuka ei vaan osaa sanoa, missä vaiheessa se tapahtuu. Eli ei lupaa hyvää, mutta ainoa asia, johon me voimme luottaa, on siihen, että Euroopan keskuspankki ja muut keskuspankit maailmalla printtaa kaiken rahan, ja että tämä homma pysyisi pystyssä. Siihen asti, kun se ei enää pysy pystyssä. Ja tämä on nyt se tilanne tässä vaiheessa. Eli voimme ainakin katsoa, millä tavalla tämä taloussotku tulee alas. Siitä tulee varmaan mielenkiintoinen tapahtuma. Tässä kaikki. Jatkuu.